Niin tässä mä oon rennosti käsipaino vinopenkin alkuasennossa. Ja nyt jos tästä pystyy saamaan sellaisen kuvan, niin mulla on kyynärvarat ihan käytännössä suorassa, pystysuorassa, kyynärpää suoraan sen käsipaino alla. Ja lavat yhdessä, hartiat lähellä lonkkaa, rinta pystyssä ja selässä kaari. Ja nyt sitten tästä näin mä lähden työntää suoraan suuntaamaan ton liikeradan ylöspäin. Eli ei välttämättä kannata tehdä näitä tällaisia, saati ottaa sitten tuota käsipainoa tonne kohti kainaloa, vaan työnnetään suoraan ylöspäin. Eli meidän pitää hahmottaa myös se, että jos me pidetään kättä, jos käännettäisiin tämä mekaniikka pystypunnerukseen, niin se liikehän kevenee, jos me otetaan se käsi koukkuun täällä näin. Koska painovoima painaa tietenkin aina alaspäin ja tässä painaa kättä koukkuun. Tässä kohtaa painovoima painaa olkavartta kylkeen. Ja sitten sama juttu täällä ylhäällä. Jos me onnistutaan työntämään tällaisen loppuasentoon, se painaa meidän hartia ja lapaa alas, kun täällä se painaa taas meidän olkavartta kylkeen. Ja samaa tekniikkaa voi soveltaa sitten tuohon rintaan. Eli sen voi pienen sellaisen kyynärtaipeiden yhteentuonnin tehdä siellä liikkeessä, jos kokee sen tarpeelliseksi. Mutta sitten ehkä, että jos te teette jotain tiukkoja vitosia, kutosia, niin se ei välttämättä ole sitten tarpeen sitten, vaan siinä kannattaa ehkä tehdä enemmän sitten suoraan ylös ja alas sellaista liikettä. Ja ottakaa se huomioon taas, että jokaisella on se oma liikerata, vähän niin kuin tuossa Smithissä. Eli se kaikkien ei kannata ottaa aina niin alas sitä painoa tai sitä tankoa, kun se tulee, vaan haette sieltä sen pisteen, jossa se venytys on pelkästään käytännössä rintalihaksen varassa eikä käänny yli, jolloin se monesti menee sitten sinne etuolkapään puolelle.